Vesivanhin voitehista. Tällä uniikilla elementillä on monenmoisia eri muotoja. Se voi virrata, höyrytä, tippua taivaalta niin leijailen kuin ropisten. Ja se voi kannatella sen päällä kulkevaa, niin kuin se tekee mulle just nyt. Täällä Pohjolassa tuhansien järvien luvatussa maassa vettä on käytetty moniin eri tarkoituksiin. Niin eloon jäämiseen, kulkureittinä kuin ihan vaan virkistäytymiseen. Etenkin viimeisimpänä mainittu käyttötarkoitus on kasvattanut viime vuosien aikana suosiotaan talvi- ja avantouinnin merkeissä, vaikkakin niitäkin on tehty Suomessa jo ainakin 1600-luvulta lähtien. Avantouinnista puhuttaessa tarkoitetaan veteen pulahtamista jäähän tehdyssä reiässä, niin kuin tässä, kun taas talviuinnilla tarkoitetaan nimensä mukaisesti talvisaikaa uiskentelua, mikäli vesistöt ei ole pakkasten puuttuessa jäätynyt lainkaan. Mut mistä tässä kaikessa on kyse? Miten se vaikuttaa ihmiskehoon, saatika mieleen? Ja mitä sillä ylipäätänsä voidaan saavuttaa? Näihin kysymyksiin me pyritään löytämään vastauksia haastelemalla niin ala-asiantuntijaa kuin kylmäaltistuskoulutuksia vetävää hengityssenseitä, jonka oppien avulla pyrin sinnittelemään olemaan avannossa vähintään 10 minuutin ajan. Mut sitä ennen me lähdetään selvittämään ajatuksia tästä harrastuksesta Kuopion talviuintiseuran puheenjohtajalta ja itse seuran jäseniltä. No niin, me ollaan tullut tänne meidän synnyinseudulle kotoa Kuopioon, jossa me ollaan saatu haastateltavaksi Kaisa Littunen, Kuopion talviuimareiden puheenjohtaja. Tervetuloa. Hei. Kiitos. Miten kauan sä oot toiminut tässä Kuopion talviuimareiden puheenjohtajana? No mä oon vuoden ollut nyt puheenjohtajana ja sitä ennen 2 vuotta hallituksessa, että 3 vuotta yhteensä nyt tätä hallitustaivalta. Joo, ja itse harrastustoimintaa varmaan tullut jonkun verran. No joo, mä oon vauvana aloittanut talviuinnin, että kyllä tässä on jonkin verran jo kertynyt. Ai jo niin kylmäkaraistusta tullut. Kyllä, joo, no niin. Vanhemmat on dipannut tälle. Kyllä, joo, minkälaisia kehityssuuntia sä oot itse nähnyt tässä viime vuosien tai ihan koko elämässä varrella, että mitä sä oot itse päässyt havainnoimaan niin tämän avantouintiharrastuspiirin parissa? No ainakin suosio kasvaa koko ajan, että harrastajia on enemmän ja enemmän ja mun on ehkä muuten vähän huono verrata, kun mä oon muuttanut paikkakuntaan muutaman kerran, että mä oon täällä Kuopiossa vasta ehkä 6 vuotta harrastanut, niin no siinä aikana on tullut harrastajia paljon lisää ja ehkä semmoinen myös harrastuksen vaatimustaso nousee, että palveluihin halutaan panostaa ja niitä halutaan saada. Joo, aikaisemminhan tälleen perinteisesti tämmöinen tyypillinen avantouimari on nähty ehkä tämmöisenä iäkkäämpänä henkilönä, kuka sittenkään aina pulahtelee. Niin onko tuolla niinku harrastajakunnossa tapahtunut muutoksia vaikka niinku ikäjakauman suhteen? Tai näin? Meillä käy kaikenikäisiä ja täällä käy paljon myös nuoria ja käy perheikäisiä, keski-ikäisiä ja käy eläkeläisiä. Että ehkä tosiaan kun mä tuun itse muualta, niin olen nähnyt sen, että nuoret käy myös hyvin paljon. Mutta kyllä voisi sanoa, että nuorten keskuudessa ehkä tietoisuus on vielä levinnyt ja opiskelijat on esimerkiksi ryhmä, joka käy ahkerasti, että tulee Kuopioon, niin haluavat liittyä sitten meidän jäseneksi ja harrastaa. Perusprofiilit varmaan jakautuu sillä tavalla 2, että on meitä, jotka käy saunan kanssa ja sitten on niitä, jotka käy vaan uimassa. Muuten ihan tosi monenlaisia ihmisiä käy. Se ehkä yhdistää ihmisiä semmoinen, että luontoasiat kiinnostaa, hyvinvointi kiinnostaa, elämän asenne on semmoinen sillä tavalla rento, että siihen haluaa ottaa niitä hyviä asioita mukaan ja saunakaverit ja uintikaverit on tärkeitä. Kyllä. Eli vaikka yksilöt sitä harrastaa, niin sillä se on niinku yhdessä tekemistä ja sosiaalistumista. No kyllä se on monelle iso osa tätä harrastusta. No totta kai on semmoisiakin, jotka käy vaan hoitaa se oman juttunsa, että käyvät pulahtamassa ja niin poispäin. Mutta kyllä nämä kummatkin meidän harrastuspaikat on semmoisia, että sinne on aina mukava tulla ja siellä näkee niitä saunakavereita ja pystyy se yhteinen kiinnostus ja kokemus yhdistää, että kyllä monelle on tosi tärkeä myös tämä yhteisö. Tätä voi harrastaa jokainen omalla tavalla, että yksi on pulahtaja, joku ui ihan selkeästi pitkiä matkoja ja jokainen tekee siitä tekemisestä oman näköistä. Mutta
toki se yhdistelmä kylmäaltistusta ja semmoista pientä kylmäsokkia ja sitten niillä, jotka saunoo, niin sitä saunan lämpöä ja rentoutumista sieltä, niin arkihuolet nollaantuu ja tavallaan semmoinen ehkä hektinenkin mielenvirta tai tekemisen virta, niin se katkeaa. Sä saat joka päivä, niin kun, tai silloin kun käyt, niin saat täysin niin kun puhistettua muut asiat ulkopuolelle ja keskityttyä siihen, mikä on elämässä hyvää. Niin se on todella koukuttava kokemus. Ja sitten kun siinä on muita samahenkisiä, jotka jakaa sinun kanssa sen kokemuksen siitä, että ollaanpa me onnekkaita, kun me saadaan nauttia tästä. Ja sä jaat heidän kanssa vielä sen kokemuksen, niin se on myös tosi ihanaa. Kuulostaa mahtavalle. Mä oon ihan myyty jo tähän. Meillä on itse asiassa harrastajia myös täällä, joita me lähdetään myös pikkusen jututtamaan, mikä heitä vetää puoleensa. Ja mä lähden itse myös siihen mukaan pulikoimaan. Vähän haastattelee siinä samalla, katsotaan miten mun käy. Mutta sitä pitemmittä puhetta, kiitos Kaisa sulle haastattelusta. Lähdetään uimaan. No niin, nyt me ollaan saatu Kuopion talviuimareiden jäseniä tähän mukaan. Ketäs meillä täällä on paikalla? Kuopulaisen Päivi, uinut semmoiset 25 vuotta suunnilleen. Me on Koskivirran Ulla-Maria, on kanssa parikymmentä vuotta reilu harrastanut tätä mukavuutta. Ja hän on kilpailija. Minkälaista kilpailua tulee harrastaa? Suomessahan on talviuinnin SM-kisat. Ja niihin osallistunut ihan aktiivisesti. En muista, onko 11 kertaa. Että vanhoilla päivinä niin aloitin tämän harrastuksen. Joo. Mistä teillä on lähtenyt niin alun alkaen koko tämä talviuinti tai avantouinti harrastuksena? Mikä siinä on viehättänyt, mikä siinä on vetänyt puoleensa? No mulla on ainakin sillä lailla, että olen uimari, mutta minä en ole kilpauimari, mutta rakastan luonnonvesissä uimista. Ja mua aina harmitti, että se kausi on niin lyhyt. Musta tuntuu aina kylmältä kastaa ja tuntuu, että paleilee. Ja mä kattelin aina avantouintipaikalla uimareita ja ajattelin, että noiden mielestä toi on ihanaa, että ehkä se on minunkin mielessä. Sitten kokeilin ja huomasin, että jäin yhdessä kerrasta koukkuun, että ihana. Eräänä lokakuisena ruokatunnilla, työkaverin kanssa ruokatunnilla. Repääsit. Loppu on historiaa. Joo, no mulla ehkä se uteliaisuus sitten heräsi, että kaverin kanssa mentiin avannon reunalle ja sitten tunsin sen rouvan, joka siellä ui ehkä noin 1,5 minuuttia, niin ajattelin silloin, että jos tämä ruoa pystyy olemaan tuolla avannossa, niin kyllä minäkin pystyn. Ja siitä se sitten lähti vähän semmoisen uhon kanssa, mutta sitten jäi tolkkuun ja vähemmän uhoja, mutta tämä on kiva sitten semmoinen ympärivuotinen ajatus, että on ne kilpailut, niin tulee sitten liikuntaa siinä sitten ohjeessa muutakin liikuntaa, että pitää itse kunnossa. Lämpimäntä siellä on tässä isässä tuulessa. No se selviää kohta. Oi, tässä on ihan lämmin. Jei, pitääkö munkin lähteä tänne uintikierrokselle? Tässä on tämmönen hamsterin juoksukierro. Ai. On se vilposa. Se jo sanoit tuossa aikaisemmin, että tulee avantoon, niin sitten alkaa hengittelee rauhassa ja näin. Niin onko se hengitys se juttu? No se on yksi. Onko jotain muita tommosia vinkkejä? No, kuten meillähän on nyt kädet tässä vedenpinnan yläpuolella. Tällä tavalla pystyy vähän lämmittelemään ja sitten monethan käytetään sitten hanskoja, jos sukkia tai kenkiä, että ne auttaa paljon. Joo. Olemaan pitempään, jos on sellainen tavoita. Joo, on tuo aika ikävä, kun laittaa ne kätäisetkin tonne ja päiviseen kun polstii siellä. Joo. Nolla keli, niin se on sama lämpö. Niin. Jos on pakkasta, niin se on kylmä. Kyllä meikäläisen joutuu ehkä tässä kohtaa nousemaan. Miten sulla niinku paleltaako silloin? No, tänne käsiin ottaa aika. Se niinku, onko se niinku sisäinen kylmyys? No en tiedä onko sisäinen, mutta ainakin ulkoinen kylmyys. Okei. Pitääkö mun vielä hetkiä? Ei sun tarvii. Ei mun tarvii. Uimaa.
Yhden pulauksen mä voin vielä ottaa. Uimaan tää lämpöä. Joo. Lihakset luo lämpöä. Ui. En mäkään pystyisi paikallani. Ai. Kylmää kyllä. Ai. Kyllä. Nyt on meikäläisen kohdalla. Nää avannot taputeltu. Mutta siellä viitaa vielä. Aina kun tulee lämmin. Mäellä tulee liian hiki. Täällä on sopiva liikkua. Siellä on sopiva liikkua. Kiitos kuulusta. Ei oo meikäläisestä ihan vielä tohon hommaan. Kyllä me sille jonkun aikaa kuitenkin on. Kyllä. Ja minä ajattelen, että se kokemuksella kun on käynyt, niin sulla ei tule semmoista sisäistä kylmyyttä, vaan se tuntuu vaan niinku tuossa pinnassa. Niin, ja varmaan just, että miten sä itse suhtaudut siihen omalla psyykkeellä. Kyllä. Meneekö se tonne pääkopaan sisälle se kylmyys? Joo. Oli kiinnostavaa kuulla, miten eri tavoja motiiveja avanto- tai talviuintiin lähestytään. Samalla tuli myös vahvistettua todeksi ennakkokäsitys siitä, että ainakaan vielä mun keho ja psyyke ei ollut valmiita kestämään 10 minuutin avannossa olemista. Jotta tämä voisi olla mahdollista, me suunnattiin Kirkkonummen saaristoon ammentamaan oppeja asiaa vihkiytyneeltä kylmäaltistusgurulta Magnus Appelbergiltä. Lähdetään vähän pohjustaa tosiaan sun taustaa. Sä oot jonkun aikaa harjoittanut joogaa, meditaatioa, myös kylmäaltistusta, avantouintia, talviuintia. Rakkalla lapsella monta nimeä. Joo. Mitä kautta sä oot päätynyt näiden pariin? Mikä on johdattanut? Oho, no nyt tuli pitkä tarina. No, oikeasti kaikki on lähtenyt siitä, että mitä mua on kiinnostanut on niinku läsnäolo. Se tunne, kun sä huomaat, että kaikki muu katoaa sun mielestä ja sä oot vaan niinku tässä hetkessä, mitä se kulloinkin hetki on. Niinku, jolloin sä huomaat, että hei, wow, tää on ongelmaton universumi, tää on ongelmaton elämä. Ja tää on ihan hito mielenkiintoinen. Kaikki lähti siitä, että hei, miten tuntee hiljaisuutta, sisäistä hiljaisuutta. Sellainen hiljaisuus, joka, mä sanon, että synonyymi on ilo, rakkaus, tietoisuus, whatever. Jotkut haluaa sanoa Jumala. Se käy hyvin. Oliko se vuonna 2016, niin mä menin workshopiin, joka piti yksi australialainen joogaopettaja Simon Borg-Olivier. Ja mitä hän puhui hengityksen niin kuin kemiasta, fysiologiasta, niin että miksi kukaan on sanonut tätä? Wow! Kun mä rupesin soveltaa niin kuin hänen oppia niin kuin itse avannossa, koska mä olin intohimoinen avantouimari kuitenkin. Mutta niin kuin maksimi, mihin mä olin pystynyt, oli uimaan suunnilleen 50 metriä. Sen jälkeen tuntui, ei ole mahdollista. Ja paikalla avannossa. Ja paikalla muutama minuutti. Mutta kun mä sovelsin sitä, että hidastan hengitystä, varsinkin uloshengitystä, mä hengitän vähemmän, ja todella niin kuin kaikki fokus menee siihen, niin sitten yhtäkkiä ei tää olekaan niin kylmä. Että wow, pystyy uimaan 200 metriä, pystyy olemaan niin kuin 5 minuuttia. Tää on hienoa. Okei. Entäs jos mä valmistaisin itteni näillä hengitysharjoituksilla 15 minuuttia just ennen kuin mä menen avantoon? Niin sit yhtäkkiä mä pystyn istumaan siellä pitempään. Niin silloin mä pääsin niinku 0,5 tuntiin yhtäkkiä. Niinku 2 kuukaudessa. Käymällä 3 kertaa viikossa. Niin 10-kertaistamaan. Joo. Niinku, wow, aika kiva. Ja kerran mä uin kilometrin. Se kesti 0,5 tuntia. Kyllä. Mutta siis kun minkä takia mä oon tehnyt tällaisia niin kuin, vähän niin kuin typeryyden rajamailla juttuja on se, että mä haluan niin kuin, tutkia, miten mun menetelmä toimii. Toimiiko se? No kyllä se toimii. Kyllä se näyttäisi toimiva ainakin näiden tulosten perusteella. Niin. Eli se on niin kuin osoitus itselleni,
että olen oikealla tiellä. Ja sitä paitsi jokaisessa miehessä on yllytyshullu poika. Kohta me ollaan dippaamassa tonne jäitte sekaan. Mut sitä ennen kuin ruvetaan preppailemaan avantoon menoa, niin kertoisitko tolleen niin tiivistetysti, mitä sä teet sitä avantoa ennen? Kun sä meet sinne veteen, mitä siinä tapahtuu? Miten sä reagoit? Miten sä selviit siellä sun puoli tuntia tai tunnin? Ja mitä sen jälkeen? Joo. Eli niin kuin juttu on se, että sillä preppauksella yritämme päästä tosi rentoon tilaan. Rentoon tilaan, missä se veri kiertää alhaisella pulssilla. Ja tähän päästään miten? Tähän päästään sillä lailla, että manipuloidaan hengitystä. Eli siis siten, että me hengitetään oikeasti vähemmän. Me hengitään lyhyesti sisään nenän kautta ja ulos eri tekniikoilla niin, että sun uloshengitys hidastuu aivan äärimmilleen, jolloin sun koko elimistö menee rentoon tilaan ja se hiilioksidipitoisuus veressä nousee, joka pitää se verisuonet auki, jolloin sulla kiertää veri alhaisella pulssilla. Ja niin kuin se on niin kuin tavoite ennen kuin meet sinne, että sä oot mahdollisimman rauhallinen. Sitten tulee se kylmä vesi. Ja se ensimmäinen kosketus siihen on, että hengitys salpaantuu, pulssi nousee. Mutta nyt kun sä hetki ennen tätä olit niin kuin niin sä pyrit taas siihen Ja se on koko se tavoite, että sä saavutat samankaltaisen uloshengityksen, pikkuhiljaa samankaltaisen sisähengityksen, mikä on vähän vaikeampaa. Ja sitten kolmanneksi, että asetut siihen, että hei, nyt mä tunnen, mikä se todellisuus on. Se todellisuus on kylmä, mutta se, että inhottava, se on ajatus, se on tarina sun päässä. Ja sun mieli yrittää löytää selityksiä, miksi tulla pois heti. Mutta sun tavoite on olla uskomatta niihin tarinoihin, vaan tsekata todellisuus. Ei toi ole lämmintä, ei se muutu lämpimäksi, mutta se aistimukset voi vaihdella koko ajan. Koko ajan. Ja vaan rekisteröidä, että nyt se tuntuu tällä, nyt se tuntuu tolta. Ja niin kauan, kun sun sisällä ei tunnu tärinää, niin sä oot okei. Ja sun tavoite on päästä takaisin rauhalliseen tilaan. Ja 5 sekuntia ennen kuin alat täristä tulla ylös. Okei, mutta mä tuun tsekkaamaan, että sä et tärise. Jos sä täriset, niin sulla on noudattava mun käskyt ylös. No niin. Vaikka mitä. Eli mulla on täällä hengenpelastaja myös. Yes! Ja sitä paitsi täällä ei ole kovinkaan syvää. No niin, ja sitten mennään äkkiä sisään, kuivata itse ja ruvetaan liikkumaan. Tekään hiihtaita, punneruksia, kyykkyjä, jotta sä ruvet luomaan lämpöä taas. Koska kun sä tulet ylös, sun ydinlämpötila on tässä, kaikki on hyvin. Sitten sun ihon lämpötila on niinku tossa ihan niinku Antarktiksen tasolla. Ja jos tämä tasaus tapahtuu nopeasti, niin se tarkoittaa, että sun ydinlämpötila laskee ja sun ruvet tärisee holtittomasti. Ei ole vaarallista, mutta se on tosi inhottavaa ja rasittavaa. Että se on vain terveille ihmisille. Niin jos saadaan tämä tasaus menemään hitaammin ja koko ajan luot ydinlämpötilaa, niin kaikki on hyvin. Sen jälkeen mennään saunaan, ei tule lisätärinöitä siitä, niin sitten ollaan onnistuttu. Hengitysharjoitukset toimi odotusten mukaisesti. Rauhallisten sisähengitysten, pitkien uloshengitysten ja Magnuksen ohjaamisen myötä mä onnistuin löytää avannossa yllättävän seesteisen fiiliksen jäälauttien törmäillessä selkää vasten. Mä pystyinkin olemaan avannossa 5 minuuttia, mikä oli mulle jo jonkinasteinen saavutus, vaikkakin tässä kohtaa mä pääsin vasta puoleen väliin mun lopullista haastetta. No niin, nyt ollaan käyty pulahtelee. Miltä tuntuu nyt? Hyvälle. Hyvälle. Oikeastaan jännitti kyllä vähän sitä avantoon menemistä ennen, että mitä siinä tapahtuu ja silleen, että niinku saaks niitä semmosia, niinku, löytääkö semmoista rauhaa siinä ja tälleen. Ja alussa se tuntuikin siinä sinne avantoon mennessä, että niinku,
ei, että niinku tää on silti kylmää. Mut sit se oli siinä jossain minuutin kohdalla. Minuutin 1,5 kohdilla. Jossain siellä paikkeilla. Niin sit se alkoi pikkuhiljaa helpottaa ja jossain siellä 2-3 minuutin kohdilla oli silleen, että no okei, kyllähän tässä niinku voidaan ollakin. Ja sit kyllähän se kylmä iski sen jälkeen sitä aika kovaa. Ja sitten kun tultiin lämmittelemään tähän, niin sitten siinä niin kaikki se kihelmöinti iski tälleen. Ja eikö se ole mielenkiintoisia tuntemuksia? Siinä on monta prosessia. Mitä on. Tosi hienosti ja se meni herranjestas. 5 minuuttia on siis paljon. Se on siis paljon. Joo, mun pitikin kysyä, että mille vaikutti itse tekemään. Se on siis tosi paljon. Ja niin kuin se juttu oli se, että sä todella ihan alusta saakka sait sen hengityksen haltuun. Että sinne ei ollut mitään hyperventilaatiota, mitä helposti tapahtuu. Niin sen takia sä pystytkin jo olemaan 5 minuuttia. Ja niin kuin me tultiin ylös hyvän sään aikana niin sanotusti, niin sun keho oppi siihen, että se on turvallista. Jos aina mennään yli tärinään saakka, niin keho oppii tärisemään. Ja se ei ole kauhean niin kuin tarkoituksenmukaista. Kyllä. Niin se adaptoituminen ei ole tahdon asia, se on jotain, mitä tapahtuu. Niin kauan, kun sä pysyt tässä niin kuin rennolla alueella. Se vaan tapahtuu. Että niin kuin itsestään, niin kuin, 5 minuuttia ei tunnu vielä missään niin poispäin. Mutta se, mitä vielä ei ole mainittu, että kaikki nämä hyvän olon hormonit. Eli se mitä on niin kuin yleistiedossa, että endorfiinit aktivoituu, eli se kivunlievitys. Eli krooniset kipupotilaat on saanut tosi paljon apua tästä. Mutta sitten on niin kuin se odotuksen ja motivaation hormoni dopamiini. Eikö tunnu vähän siltä nyt, että kaikki on mahdollista? Kaikki on mahdollista. Kaikki on mahdollista. Dopamiini puhuu. Sitten tulee sellainen niin kuin motivoitunut hyvä olon fiilis, voisi sanoa. Ja kyllä mä altistun, se on tutkimuksia, missä on mitattu dopamiiniä. Ja siinä niin kuin ne dopamiinitasot on jotain ihan sky high ja verrattavissa kokainin aiheuttamiin. Eli kids don't do drugs, go ice swimming. Juuri näin. Joo. Vähän kestävällä pohjalla mahdollisesti. Joo. Ja sitten se dopamiini nousu, mitä tässä tapahtuu, niin se ei tapahtu se baselinein kustannuksella. Vaan ei tule sitä droppia. Ei tule sitä droppia. Tämä tila pysyy yllättävän kauan. Silloin, kun mä oon ollut tosi kauan ja sitten kun lämmennyt siitä sitten lopullisesti saunassa, niin mun tulee sellainen, että vitsi, Buddha kokainilla. Tiedätkö, kun ei yksikään ajatus ole olemassakaan, kaikki on ihan selkeätä ja on ihan älyttömän hyvä olo. Sä oot täysin kirkas ja high as a kike. Kyllä. Niin, miten sä suhtaudut elämän kivuliaisiin tai mitä muut sanoisi hankaliin asioihin? Se ei ole ihanaa tai kauheata tai kauhistuttavaa, se vaan on. Tämä olisi aika hyvä elämäntavoite. Asioita vaan on. Joo. Mä tuun seuraavan 4 viikon aikana sun neuvoilla harjoittamaan, adaptoimaan kehoa, mutta toisaalta myös mieltä avantauintia. Mä käyn siellä muutaman kerran viikossa, ainakin pari kertaa. Ainakin pari. Joo. Yritän aina sen hengittely ottaa siihen mukaan ja sitten kun kroppa rupeaa sanoa, tai hengitys alkaa sanoa, että nyt ylös, niin sitten poistu sillä vedestä. Ja sitten jos tulee jotain tenkapuuta, niin sä soitat aina mulle. No niin. Joo, me otetaan 4 viikon päästä uudestaan tapaaminen Magnuksen kanssa. Katsotaan mitä siinä välissä on meikäläisen kropassa tapahtunut. Mutta kiitos tässä kohtaa tästä. Näillä mennään. Mennään. Nyt mulla oli työkalut kylmänsietoa ja mielenhallintaa. Piti vaan alkaa harjoittaa niitä.
Tässä kohtaa me haluttiin kuitenkin myös selvittää, mitä ihmiskehossa tapahtuu se altistuessa alhaisille lämpötiloille. Miten meidän kroppa reagoi kylmään akuutisti tai pidemmällä aikavälillä ja millaisia vaikutuksia sillä voi olla esimerkiksi terveyteen. Mä olen Kirsi Virtanen, toimin Turun yliopistossa aineenvaihduntatutkimuksien apulaisprofessorina. Tutkimuksen mielenkiintona on erityisesti rasvakudos, ruskea rasvakudos ja miten se vaikuttaa, miten sen toiminta vaikuttaa meidän elimistöaineenvaihduntaan. Se on ollut äärimmäisen mielenkiintoinen aihepiiri ja me ollaan nyt jo semmoisen 15 vuotta sen ympärillä pyöritty. Meidän iholla on hyvin paljon sellaisia tunnistimia, tämmöisiä ihoreseptoreita, jotka tunnistaa sen kylmän. Ja ne sitten niin kuin hermovälitteisesti välittää hyvin nopeasti sen tiedon, että nyt on kylmä, niin tuolta meidän ensin selkärangan kautta tuonne aivoihin ja sieltä sitten lähetetään viestiä takaisin elimistöön, että nyt tarvitaan lämpöä. Eli se on se tavallaan se ensimmäinen signaaliketju, joka lähtee liikkeelle siitä, että tunnistetaan se kylmä siellä iholla. Se signaaliketju aktivoi hyvin paljon meidän niin sanottua sympaattista hermostoa ja sitä kautta sitten ihan siinä alkuvaiheessa syketaso nousee, sydän alkaa lyödä nopeammin ja myöskin verenpaine nousee. Eli ne on ehkä semmoiset ensimmäiset vasteet, mitä siitä semmoisesta ikään kuin vähän shokkireaktiosta sille kylmälle tulee. Se kylmä aika tarkennetusti vaikuttaa siellä ruskeassa rasvassa. Sympaattisen hermoston aktivoituminen saa aikaan muun muassa noradrenaliinin vapautumisen, joka sitoutuu sitten sinne solun reseptorille. Ja kun se sitoutuu sinne, niin sitten se ruskea rasvasolu tietää, että sen pitää alkaa tuottamaan lämpöä. Meidän elimistössä oikeastaan lihakset on yksi semmoinen tärkeä lämmöntuottaja silloin, kun ne alkaa värisemään. Ja sitten jos me ollaan pidempään kylmässä, niin kyllähän me aletaan tärisemään sillä lailla, että se osa on vähän semmoista tiedostamatontakin, että tulee niitä kylmäväreitä tai muita. Silloin lihakset tekee sitä lämpöä. Ja se on tietenkin lämmöntuotannon kannalta yksi tärkeimpiä se lihaskudos sitten, kun alkaa tärisyttämään. Eli siis kylmälle altistuessa ihoreseptorit tunnistaa lämpötilan vaihdoksen ja lähettää siitä viesti selkärangan kautta aivoihin. Tämä käynnistää lihasvärinä ja aktivoi sympaattisen eli stressitilanteeseen valmistama hermoston, mikä muun muassa kiihdyttää sydämen sykettä, nostaa verenpainetta ja aktivoi ruskeata rasvaa. Näistä siis etenkin lihasvärinä ja ruskean rasvan aktivoituminen pyrkii tuottamaan lämpöä vastareaktiona ympäristön kylmyydelle. Puhutaan tavallaan akklimaatiosta, että me totutaan siihen kylmään. Se, mitä me tiedetään, että mitä se tekee, niin se ainakin sitten aktivoi sitä ruskea rasvaa. Me vertaan monta kertaa tätä kylmän aiheuttamaa ruskea rasvan aktivoitumista liikuntaa. Että jos sä treenaat säännöllisesti, niin sun lihakset pysyy kunnossa. Sama on vähän se, että jos säännöllisesti altistuu kylmälle, niin se ruskea rasva on sillä heti valmis toimimaan. Eli sillä on niinku semmoinen kyky sitten pysyä vähän aktiivisempana tai herätä vähän nopeammin, kun se on totutettu se elimistö kylmään. Kylmä on itsessään stressireaktio. Ja voi olla, että meidän elimistö myöskin niinku tarvii aika ajoin sitä stressiä, jotta se oppii puolustautumaan sitten sitä vastaan ja löytää niitä palautumiskeinoja sitten siitä stressistä. Moni kyllä sanoo ja kertoo myöskin, että avantointi helpottaa, vähentää stressiä ja parantaa mielialaa ja on muutoinkin semmoinen palautumiskeino. Meidän elimistö on siitä mielenkiintoinen kapistus, että se pyrkii aina tasapainoon. Ja varmasti se, että toisaalta tulee sitä semmoista sympaattista aktivaatiota, niin on pieninä annoksina hyvä. Ja meidän elimistö varmaan sitä kautta myöskin niin kuin oppii sitä aika nopeasti kompensoimaan sitä stressitilannetta esimerkiksi kylmästä. Kylmäaltistukseen liittyy nimenomaan semmoinen riski, että kun se verenpaine nousee, niin se voi nousta niin paljon, että
terveysriskinä voi olla tietenkin suonten vaurioituminen, jossa on esimerkiksi semmoisia pullistumia, koska se verenpaine oikeasti voi nousta hetkellisesti todella korkealle. Niin sen vuoksi myöskin ei välttämättä voi suositella kylmäaltistusta tai avantouintia henkilölle, jolla on verenpainetauti, joka ei ole tasapainossa, tai jotain muita, esimerkiksi sydänsairauksia tai aivoverenkierrohäiriöitä. Me tiedetään, että lihavuudessa ruskearasva-aktiivisuus heikkenee. Eli käytännössä, jos ylipaino ja lihavuutta kehittyy, niin ruskearasva-aineenvaihdunta myös sitä myötä heikkenee. Kuitenkin se pystyy aktivoituessaan niin ottamaan verenkierrosta sokereita ja rasvoja ja sillä tavalla niin kuin helpottamaan sitä aineenvaihduntaa, ikään kuin vähän puhdistamaan sitä verta näistä rasvoista ja sokereista. Ja on havaittu, että ne ihmiset, joilla on sitä aktiivista ruskearasvaa, niin heillä on vähemmän kaikkia esimerkiksi sydän- ja verisuonisairauksia, tyypin 2 diabetesta, ja tätä kautta se ehkä auttaisi se ruskearasva sitten elimistöä siinä sokeri- ja rasvatasapainon säätelyssä. Suomalainen tietää kyllä sen, että talvella ruskearasva aktivoituu, kun ei tarvitse muuta kuin vähän aikaa viettää aikaa ulkona, niin siellä pakkanen tekee tehtävänsä. Mutta toki siihenkin tottuu. Niin kuin jokainen tietää, että ne ensimmäiset pakkaset silloin syksyllä on aivan järkyttävän kylmiä. Ja sama lämpötila keväällä, niin täytyy jo takkia aukaista, kun on niin lämmin. Että kyllä me opitaan ja meidän elimistö oppii siihen kylmään. Kerrotaan vielä. Avantouintia tai kylmäaltistusta voidaan siis verrata liikuntaan. Liikunnan myötä lihakset vahvistuu, kun taas kylmälle altistaminen lisää ruskearasva-aktivaatioa ja sen vaikutuksia lämmöntuotantoon sekä aineenvaihduntaan. Ruskealla rasvalla voi siis olla merkittäviäkin ominaisuuksia, muun muassa rasva- ja sokeriaineenvaihduntaa, ja tätä myöten sydän- ja verisuonisairauksia ja tyypin 2 diabeteksen ilmenevyyteen. Avantouinti näyttäisi myös vaikuttavan positiivisella tavalla hyvinvointiin, alentamalla stressitasoja ja kohentamalla mielialaa. Jos henkilö kuitenkin omaa sydän- tai verisuonisairauksia tai ihan vain tavanomaista korkeamman verenpaineen, voi avantouintiin liittyä omat terveysriskinsä. Ensitapaamisesta Magnuksen kanssa oli mennyt nyt 4 viikkoa. Tänä aikana mä olin opettanut itteeni avannon kylmyyteen, jonka myötä siitä oli koko ajan tulossa helpompaa. Tästä huolimatta mulla ei ollut minkäänlaista varmuutta siitä, miten mun haasteen kanssa käy. Onnistunko mä rauhoittamaan itteni tarpeeksi ollakseni vedessä 10 minuuttia, mut toisaalta pystyykö mun kroppa ylipäänsä pitää mua lämpimänä niin pitkää aikaa. Miten sä oot treenannut? Mä oon ottanut kylmiä suihkuja vähän väliin. Niistä on tullut aika helppoja, vaikka ei nekään aina kivoja alussa. Mutta mä oon käynyt avannossa 2-3 kertaa viikossa about keskimäärin. Oot sä tehnyt hengityksiä ennen kuin sä meet? Joo. Ja joo, kyllä tai niinku avanto saa alkanut tuntua silleen. Ei se nyt lämmintä ole ikinä. Ei se koskaan mutta se ei ole enää semmoinen niin kivulias tunne. Just. Se on kylmä. Ja sitten kun siellä on, niin sit se vaan on. Joo. Se kylmä siinä. Ja ei siihen niin paljon niin kuin takerru siihen. Joo. Katsotaan tänään, kun oot todennäköisesti vähän pitempään, että tuleeko välillä sellaisia, että hei nyt ihoa kuumottaa, oi nyt se on kylmä. Miten se vaihtelee. Joo. Näin. Ai vitsi. No niin, nyt on avanto sahattu. Totuuden hetki koittakoon. Katsotaan, että pystyykö meikäläinen olemaan 10 minuuttia tuolla about 0 asteessa vedessä. Yeah. Kuukausi sitten onnistui olemaan 5 minuuttia. Sen jälkeen Magnuksen oppien avulla on treenannut mun kylmäsietokykyä. Nyt pitäisi tuplaa tää suoritus. Joo, eiköhän lähdetä katsoa, että miten hommassa käy.
Mutta niin kuin se pointti tuli olemaan, että sä oot se iisisti. Niin ei tahdonvoimalla, vaan rennosti ja tärisemättä. Noniin. Rennosti ja tärisemättä. Tähän pyrit. Joo. Yes. Let's go. Paikalla oltu. 2.45. No niin. 4 kertaa sen verran. Nyt ollaan puolessa välissä. No niin. Vielä En tiedä, onko se jo vai vasta? Tuntuuko se okei vielä? Vielä okei. Joo. Pysytään tosi kuulina rauhallisesti. Enää 2 minuuttia. Enää 2 minuuttia. Enää 2. Vitsi. Kaikki hyvin. Ehkä se onnistuu kuitenkin. Kaikki hyvin. Mitä se alkaa sanoa? Nyt se alkaa 15 sekuntia. No niin. Vika hengitys. Sitkö pääsee pois? Nyt pääsee pois. Nyt pääsee pois. Näin. Oi. Ei ole mitään. Eipä vissiin. Kyllä se kylmää teki. Nyt on terepunainen väri. On kylmä, mut on fiilis. Vitsi. Kyllä se tehtiin. Mun tekis mieli, tai teki mieli sanoa, että I made it, mutta paremmin sanottuna no, we made it. Sä teit. Kyllä. Sä teit. Huhhuh. 10 minuuttia avannossa. Done. Rauhallisesti, rennosten tiiä. Mut done kuitenkin. Sitten lämmittävä. Tuntuu miten käsissä virtaa. Kylmä veri. Mut lämmitellään.
Sukeltaessa avantuinin syvyyksiin oli tosi mielenkiintoista nähdä, että miten eri näkökulmista tätä koko harrastusta voidaan tarkastella. Toisaalta jollekin se voi merkata omaa fysiologiaa ja mielenhallintaa kehittävää tekemistä. Toiselle se taas voi olla arjen kiireistä ja stressistä poistumista ja luonnon kanssa kosketuksiin pääsemistä. Tai ennen kaikkea sosiaalista elämää rikastuttavaa harrastusta. Oli miten oli, kyseessä on monin tavoin tosi äärimmäinen harrastus, joka varmasti haastaa sitä harrastavaa yhtä paljon kuin myös antaa sitä harrastavalle. Ja vaikka jengi usein Suomessa valittaakin talven pimeydestä ja kylmyydestä, niin on hyvä myös muistaa, että se pystyy myös tarjoamaan meille tosi uniikkeja mahdollisuuksia itse kunkin elämän piiriin, mukaan lukien mahdollisuuden jääkylpyihin.